paska. No niin, sulla on mun pyörä. Tää? Niin, että sulla on mun pyörä siinä. Hei, mulla on ihan sairas kiire töihin. Mulla ei ole todellakaan aikaa millekään tällaisille polttarivitseille. Joo, ei ole nyt mikään vitsi tää. Tämähän on erittäin huolestuttava ilmiö tässä viime aikoina ollut, että ihmiset on ruvennut ottaa meidän oravien pyöriä haltuun ja me ollaan nyt tuolla Oravien katuet ulkoilusäätiössä eli Orkku-säätiössä päätetty, että me ruvetaan puuttumaan tähän nyt erittäin kovalla kädellä, niin nyt ei mitään muuta kuin hyppää pois siitä. Hei, et todellakaan hyppää, väistää. Joo, hyppäät pois nyt vaan siitä ihan rohkeasti. Hyppää pois. Et todellakaan hyppää. Hoppa. Hoppa nyt. Hyppä pois. Täällä on nyt svenska och finska. Hyppää nyt. Hoppa. Joo, näin. Hyvä. Hei ja kuule semmonen juttu, että välillä voi ottaa ihan rauhallisesti. Kato, ei me oravatkaan koko ajan tuolla etitä käpyä ja pyöritä pitkin mettiä. Et mekin välillä rentoudutaan. Voisi tehdä ihan hyvää sullekin. Eiks niin? Hyvä.